No minä täällä. Että varmaan arvannut. Keskiviikkopäivä. Mikke painaa tuolla maalaamossa hommaa. Rankoja, telineitä. Onneksi menee kovasti rankoja, telineitä. Minä yritän tänään saada tuon gabitus-hubitus-homman loppuun. Kun se on aina semmoista viikolla, että kohta soi puhelin ja kohta soi sitä ja tätä. Ja semmonen ilouutinen tälle päivää taas möin Rekonin klapikonne. Se meni se R3 traktorikone. Nyt mulla on varastot tyhjänä ja 3 on vielä myynyt tehtaalta ohi ennen kuin on kerennyt tänne tullakaan edes. Kaikki Rekonit on myyty, että valitettavasti toukokuun puolen väliin korkeintaan saa seuraavia koneita, jos joku haluaa. Kahtellaanpa vähän näitä onijareita nytten. Tämähän on tarkoitus tosiaan tulla niin kuin esittelykäyttöön, ja minä olen ostanut sen verran siksi sen kevyemmillä verbeleillä, koska minun käytössä se tulee olemaan ennemminkin kesä tai syksy tai hyvin vähän sen lumiaikaan käytössä. Niin sen takia en ottanut neliveto, vaikka se olisi voinut ehkä olla. Katsotaan seuraavaa mallia sitten, että jos tämä nyt sitten menee kuitenkin kaupaksi tai muuten, niin, joka ei hirveänä, tai sitten on niin iso traktori, ettei mitään väliä, mutta ne nelivetomallit kumminkin, ne lähtee ne on pitkästi yli 40 tonnia tämmöllä, ja 8.4 nosturi, ja siellä isonee niin kaikki sitten. Niin se olisi kuitenkin ollut yli 10 tonnia lisää. Ja tämähän valmistetaan Virossa ja erittäin laadukkaasta teräksestä, että ei ole mitään höpöhupi terästä näissä vehkeissä, vaan siinä on ihan satsattu ja hitsauksiin ja muihin ja kunnon ainevahvuuksiin näissä. Kyllä siellä on robotit osuneet saumat kunnolla, ja se on 8 mm terästä esimerkiksi tämä runkopalakki, ja nosturissa on valot, ja onhan tätä vähän käytykin läpi, mutta sitten 80 senttiä tämä jatko perää minulla, eli tämähän alkaa olla sitten huijella jo 6 metriä, 1, 2, 3, 4, 6 metrin luokkaa, sitten alkaa jo huijella tuo pittuus tässä, ja renkkaat on riittävän läskit kuitenkin, että pysyy pinnalla hyvänsä millä hinnalla. Tässä on tuosta renkaista sitten sanottu, mikä on niinku kantavuudet. Ja tämähän oli 5,20. Sanokka paljonko nämä. Minähän kerran tämän luettelin teille. Joo, 5,20 ja 5,17. Joo. 14 tonni. Ja menisi vielä se 17 vielä. Sitten vain rengas. Tai menisi 17 tonnin vaunuun vielä. Pitää vain 4 paaria laittaa sitten ilmaa, että näissä on se 2,8 riittää näin. Ja tässähän on eteessä jarrut. Tässä näin. Kahtokaa ikkesti. Siellä on jarrut. Ja nui. Ja siellä on rasvanippakin. Elikkä kyllähän se aika kuorman kanssa ainakin jossain niin mäessäni niin aika liuhakka tieten, niin olisi alaspäin tullut, ja siellä koneet meni sujona eiltä käsin tosin karkkuun. Sammakko jalat on, ja ne on pikkusen tänne 5 ton taaksepäin kihävälletty. Hyvin sulava linjallinen, kaunis katseltava on tämä, ja tosiaan tämä on sitten Valtran perään 540 kierroksilla on tämän pumppu. Ai kaseli, kaseli on se pumppu. Laitetaan vain suoraan ulosottimeen kiinni se ja noin. Ja sitten työtövarren tappiloissa tuo yläpuoli. Ja tuohon se pitäisi sitten muistaa ottaa auki ennen kuin kääntää tänne, ennen kuin lähtee kovin kääntelleen runkua. Ja tuohon vaan tulee nuo, ja mä katsoin nuo vivut vielä, tuo sähköinen pöytä, niin
Ja näitä on jonkun verran kyselty tuota, että saako tuota niin pelkkää kärryä niin nelivetona, niin ei saa kun tuota se kärryn neliveton hydrauliikka menee tämän nosturissa olevan venttiilipöydän kautta. Silleen meni se. Tuo kärry se varmasti niin se siellä 32.900 pyyntihinta, mutta myyntihinta suoralla niin voi olla jotain. Mutta että vaihossakin voidaan tuota kahtua, että onko vaihossa jotain. Ja tosiaan olisi tarkoitus nyt saada nämä lompsutettua tästä poikkeen. Nyt en aivan hirveänä tässä kuvaa tätä työntekoa, kun sitä on tullut tuota rekon hommoa jo sen verran paljon tähän väliin. Niin tuota jotakin varmaan kuvaa, mutta pääsettä pälkähästä, että ei tuota. Sitten pitäisi Volvoon tilata se jousi, se on tuo Rane luvannut tuolta tuua sen toinen Rane tubettaja, kun vain saisin kysyttyä sen, jos mahdollisesti sieltä otan sen jousen. Ja pienempi oniaari. Aajalaka töhveleillä. Ja täälläkin on huomioitava, niin kyllä on pojat pistetty kiinni nämä, että tuota, kyllä on pistetty kiinni. Tämä systeemi ei muuten rupia lonkassa eikä lotkuttaa tuossa niinku. On ollut mullakin niitä, että se ennen nosturi siinä. Näettekö tuon käsiliikkeen tässä? Näette. Nui menee ne nosturit lonkuttaa, kun ne rupia niin tuota väljähtyy niin tuota. Ja tämä on sitten tämmönen perinteisempi malli tämä. Kaksi viipuu ohjaus kuitenkin, mutta hydraulinen esiohjaus siitä kuitenkin. Ja mitä kaikkea. 6,4 metriä on nosturi ja tässäkin on tosiaan valot. Ja täällä on, no samaa vahvuuttapa taittaa olla putket mitä tuolla, mutta kuitenkin vähän tuota ohkaisemmat. Noin niinku vahvuus, että olisiko noin 89 milliä. Nuosta. Siirrettävät karikat on tässä, karikatyyri. Täällä ei takana, tää keskimmäistä ei pysty siirtää, mutta takimmaista pystyy. Pystyy. Ja sitten tuota vielä semmonen homma, että niin siellä on tosiaan valot. Ja naseaman kokoiset renkkaat. Taittaa olla silti mulla samankokoiset renkkaat sinne minun hakista, mikä tuolla. Siellä olisi käytettynä tulossa sitten se hakki. 6,7 metriä muistaakseni ulottuvuus siinä minun niin hakissa, mikä pielaveellä. Ja siinähän kanssa tuommoiset A-jalat toki. Laitetaan hyvin paljon tämän tyyliin, mutta se on kuitenkin neutraalinen esiohjaus siinäkin, kaksi vipu järjestelmä, mutta sähköä on vähän enempi sitten. Joka tapauksessa siellä ei tule niin kuin. Tässä on huomattavasti ohkaisimmalla letkuilla on pienillä. Tämä tulee tämän koko mötikkä tuota niin raktori. Raktoriin tuo. Niin oliko se valopistoke on tuolla, joo. Se on tuolla. Mutta tähän vai sitten tuota, jos tupakin sytyttäjästä, mistä ei halua sytyttää sen käyntiin, niin tuota, siihen voi laittaa semmoisen tai jonkun muun systeemin tuo. Tämä on siellä 19 tonnin pinnassa tämä. Verollisia hintoja ja Raunon kuljetuspalvelu saa kuljettaa oman myymänsä tuotteen kotiin, mutta rahti tietenkin jotakin sitten sisällytetään jotenkin siihen hintaan, että aivan hupinnaan pysty ajelle. Kyllä, nyt minä rupian kytken alvit takaisin paikalleen tähän ja tuota.
No niin pojat, mä oon tässä talvella kehittelin semmoista systeemiä, että niin kun tätä seulaa mietin ja laskin silloin, niin miten se tulee olemaan, niin tämän koneen alle, tuo rekonin alle semmonen 20 tai 30 senttiä korkea semmonen alusta kauttaaltaan ja ritiillä, jonka päällä tuossa seistään. Samoin pitää korottaa tietenkin anniskelupöyttää. Ja se jatkus tänne ja täällä on seinä. Täällä on seinä. Tuolla on katto. Katto tänne päin loivasti nurkkiin. Aariko paistaa tuolta selän takkaan, niin antaa paistaa valot siihen katokseen. Tuo suojassa tuo kone. Ja tämä laitos, tuo imuri, on siellä takaseinää vasten siinä käteeni osoittamassa suunnassa. Ja imulettu tulee tuolta alta. Tuolla on semmonen kunnon kotelo kuuppa, mihin nuo muhat tippuu. Ja sitten voi laittaa tuommoisen 200 millisen imuputkeen. Ei tarvitse pari-kolme metrin mittainen, niin se imee todella rajusti. Nythän tässä menee tosi paljon tehua pois tuosta imurista, kun on tämmönen leikkikalu. Niin olen suunnitellut sen, mutta antakaa mulle aikaa toteuttaa, kun Mikki ei ole kerennyt sitä ruveta hitsaamaan. Niitä varmaan metallista tehtäisiin, että sitten kurottajalla vaan tulee ja piikit alle ja vie koko sen möykyy siitä pois. Tai sitten nostaa katolta koukusta. Jommikummi. Niin se voi siirtää sitten mihin tahansa ja tosiaan tuo rekoni päälle ja sinne jää hyvä alue sitten kuuppas muhille, mistä se immee. Sitten se immee kaikki roskat tämä tuo kone kyllä. Kunhan ei ole semmoista, ne mahtuu menemään tuolta mutkasta vai ylös sitten. Sanotaan, että kuoret immee, mutta ei nyt kovin pitkiä tikkuja kuitenkaan, ne ei taivu. Niin semmonen juttu ja no joo, minä jatkan tässä homma. No niin, tässä on viimeinen satsi menossa plus tämä yli iso, melkein 50 senttinen, niin katsotaanpa miten se nyt menisi. Elikkä tuo nyt heitetty puu ja tuo allan, että se kalakasu, niin noin se menee. Kello on 20:19 ja 7 aamulla oli työmaalla.
Ja se piissaa tulee 12 tunnin päivä, kun siivoin nämä. Mutta tiedättekö se tunteen, kun vastoi omaa tahtua, ei homma onnistu. Ei ihan saanut kerta kaikkiaan, kun meni kaiken maailman tuommoista, että mylläyty tuo ihan käsittämättä. Siinä on sen verran tietysti liukkahia nuo puut, että niin lipesi tuonne ja liian pitkiä vaikka minkä mittaisia, välissä 2 metrin mittaisia ja välissä 5-6 metriäkin parraimmat, aivan hulluja puita. Ei aivan hulluja, ei mitään järkeä tuommoiset. Täällä on joku tolokku mitta, että ne saa tuohon asennettua. Seula. Vielä tulee yksi säkki jää huomiselle väkisellä, mutta siellä on yli 20 säkkiä jo. Se on 45-50 kuutio näistä tulee. Nää jatkaa huomenna sitten tämä. Saa siivottua paikat. Joo, tosiaan siinä on se iso puu, minkä teidän pyörittelin käsiä ja kaikkea muuta välissä. Aivan höpöksiä välillä. Etenkin Scania otin pois tuota ja putsasin. Mutta joutuu peruuttaa Scanian takaisin, kun putosi sieltä noin pari niin juuttaan kokoista puuta, että ei sitä käsi sinne saa takaisin. Tämmöstä se on välillä. Hyvällä mallilla patu on, niin saanut tuosta äimisteltyä. Koivuja pitäisi sitten ruveta mennä hakkeen. Mulla on monta sattaa kiintoa periaatteessakin, niin ostettuna varmaan 5-6 rekkalastia. Riippuu paljonko siihen menee sitten. Onko tuohon 40 kiintuakka? Niin.